Hola de nuevo, todos los aficionados al fútbol. Seguimos Estura los jóvenes con. Nos reunimos defensor más famoso del equipo, Leo Messi. Se analizan los equipos con Pasi Rautiainen. Bienvenido, este es Fútbol Mundial. Mientras tanto, el Barça Television. Hay mucha gente que pensaba, después de lo de Cesc, que se marchó a Inglaterra, que no se nos escape ahora Leo Messi. Bueno, sí, todo pensaba, pero no. Yo estoy muy bien aquí en el Barça y me gustaría quedarme para siempre aquí. O sea que tú estás tranquilo aquí y ahora más con este contrato supongo que a dedicarte a jugar y todo lo demás te olvidas un poquito, ¿no? Sí, yo estoy aquí para jugar y divertirme y todo llegará poco a poco. No lo has tenido fácil para ser lo que eres ahora, ¿no? Un jugador muy querido y respetado. Sí, las primeras 2 temporadas la pasé muy mal porque no podía jugar. Al principio no podía jugar, tuve 6 meses sin jugar porque no tenía los papeles. Luego cuando empecé a jugar el primer partido me lesioné, tuve 2 meses más parado y después al siguiente año ya recién pude volver a empezar y empezar. Supongo que te costó un poquito adaptarte aquí, el cambio de país, el cambio de ciudad, el cambio de compañeros, estas dificultades. ¿Cómo lo vivías entonces? En el principio era medio feo porque con los compañeros me llevaba bien, pero no tenía demasiada confianza. Era poca conversación entre ellos y costaba porque estaba ahí en el vestuario, entraba, no hablaba y al principio costó, pero después luego los compañeros se me abrieron todo y agarré confianza con todo y ya a partir de ahí. Tú eres un futbolista que te hemos visto siempre jugar de media punta, ¿es ahí donde te encuentras más a gusto? Sí, ahí me gusta moverme por delante de los mediocampistas. Intentar de recibir mucho balón, me gusta recibir mucho balón cuando lo tengo. Gracias Leo y buena suerte en la última temporada. Ahora salta Keke Armstrong a bordo. TDB trae Pasi Rautiainen de Stura Arena. Eihän toko kivenheitto tässä. Ineos avenque supongo fue las coordenadas de la perdida. Eikö se ollut villapartit ja kaikki? Keke, se oli Muurarikatu 4 se osoite. Siinä. Pasi, satutko muuten tietää mitä kuuluu Luka Tonille nykyisin? Katsomus pelaa kolmosdivarin pelejä. Se menee illalla valokuvamalli Marttasa muijan luokse himaan. Se kysyy, Giocato Luka, Giocato. Se sanoo, no. Luuleeko että siellä on hemmetin hyvä fiilis kotona? Ei todellakaan ole. Ei kauan sitä. Mut hei Pasi, me aletaan olla perillä. Tästä viimeinen mutka enää ja kenttä näkyy jo. Tehdään se johdanto ihan aluksi tuossa kentän laidalla. Käykö? Pasi, olet tullut tänne auttamaan STP:n B-juniorin joukkuetta kauteen valmistautumisessa. Nyt joukkue on sensaatiomaisesti kuitenkin hävinnyt 3 ottelua peräkkäin ja on alettu spekuloida valmentajan vaihdoksilla. Onko se ajankohtaista ja olisiko siitä mielestäsi mitään hyötyä? No mäkään on mikään tilastonikkari sillä tavalla, mutta joku vaan on joskus joku fiksumpi sanonut, kun on tutkinut noita hommia, että niille ei pitkäaikaista, niin kun, että siinä voi tulla se ehkä se lyhytaikainen efekti. Mä en tiedä sitä, mutta mä en oikeastaan mieti edes tuollaista niin asiaa. Et se, että jos mä alan miettimään niin valmentajan tuollaista asian valmentajan vaihtoa, mua pyydettiin tänne, mua haluttiin tänne, mä itse halusin tänne tulla, nyt mä oon täällä, mä pysyn täällä varmasti jonkun aikaa, se riippuu monista tekijöistä. Mä oon tullut tänne, mä annan sen mitä mä pystyn antamaan, tietotaito, sydämen, minkä mä aina paan peliin, niin jos se ei riitä, so what, elämä jatkuu, sitten joku uusi rumpa en mä niin noihin asioihin. Se, ainoa mihin mä voin vaikuttaa on tähän jokapäiväiseen tekemiseen tuolla noiden poikien kanssa, ketkä tulee kentälle. Mä teen sen jutun, that's my job. Ja se on niin se mun juttu ja sillä siisti. Hienoa kuulla tuo ja tosi hienoa saada sinut kuitenkin tänne avuksi. Siirrytäänkin saman tien seuraamaan Joensuu Areenalle harjoitusottelua Jippo STPS.
Me odotetaan tänään tuosta hyvää peliä. Niin, Jippohan on ykkösdikarin joukkue ja yleensä ollaan harjoitusottelussa tai turnauksessa niukasti aina hävitty. Nyt on kuitenkin yritystä ylöspäin meilläkin, saa nähdä kuinka käy. Jipolla on tunnetusti kova alakerta ollut ainakin aiemmin. Saa nähdä, miten meidän kärki- ja keskikenttä pystyy sen puhkomaan. Puolustus ei mun mielestä vielä ole se puolustus, mikä pitää olla. Niin tänään varmasti toivottavasti syntyy paljon tilanteita myös kotijoukkueen maalilla. Mutta tuo hyökkäysosasto on valta. Sinnehän meillä on laittaa Roivaisen Simo, Karjalaisen Antti, Sinkkosen Antti, Tynkkysen Krister. Sitä koetetaan vähän hakea, mikä olisi paras kombinaatio. Just näin, Simppa ja Mitä mieltä sinä olet, miten kannattaisi kärkiä peluttaa? Tuloksia täytyy tulla ja sulla on tällaisia karjuja. Niin tää on aikamoista vedellä tanssimista jakajaltansa. Jossain vaiheessa niin herää se kysymys, kuka suunnittelee, mitä suunnittelee, kannattaako ostaa, hankkia 4 tollasta pelaajaa, maailman huippuluokan pelaajaa yhdelle pelipaikalle. No eihän niitä nyt sentään ostettu sinne ole, mutta eihän me sille mitään mahdeta, että meillä on kaikki nurkat tänne maailmanluokan hyökkäjiä. Joo, mutta se ongelma on se, että me puhutaan nyt koko ajan periaatteessa tuosta hyökkäyksestä. Se on vahvaa kalustoa, mutta kukaan ei puhu mitään puolustuksesta. Ei meillä mitään ongelmaa alakerrassakaan tule olemaan. Silloin kuitenkin käytettävissä Opa, Peraa, Anton, toinen Anton, Riku, tarvittaessa Saku, Tommi. Alakerta tulee olemaan tänä vuonna täyttä rautaa. Olli käy laittaa. Maalivahtiosasto on sitä tasoa, mitä se pitäisi olla. Molari-osasto saadaan kuntoon välittömästi, kun lentopallon B-junnu ja SM-sarja loppuu. Maalivahti pelaa sitä sarjaa ja tulee riveihin, kun saa pelit siellä päättymään. Tänäkin keväänä on nähty jo turhan paljon ikäviä loukkaantumisia. Välillä on ollut Opa poissa, Anton on ollut pitkään poissa, Krister puolikuntoinen. Olisi puhetta, mitä saada se Samin tilanne on tällä hetkellä? On rampana. No joo, ensimmäisessä miesten salibändin matsissa meni polvesta ristisiteet ja puoli vuotta taukoa, mutta Sami tuntien tulee entistä vahvempana ja nopeampana takaisin. Kerros Pasi muuten, mitä mieltä olet noista keskikentän moottoreista. Siinähän pelaa Roopa ja Topi playmakereinä. Molemmilla taitoa ja kuntoa riittää, kärkeäkin. Miltä se näyttää sinun mielestä? Mun täytyy sanoa, että mä tykkään molemmista futaajina sen takia, että koska ne on mulle futaajia. Mulle futaaja on se, että siinä on joku järki ja tarkoitus. Että se ei ole sellaista saatanan koheltamista ja touhuumista niin kuin mä aina sanoin, että pelaajia on paljon, mutta futaajia on vähän. Ja mä kuitenkin pidän näitä molempilla tavalla futaajina, että ne pyrkii pelaamaan jalkapalloa. Okei, välillä niilläkin sit futaajilla, toinen on vielä aika nuori mies ja toinen on tollainen lähestyy keski-ikään jalkapalloilijana, niin totta kai niilläkin välillä sit tapahtuu jopa ihan älyttömiä fipauksia tai sitten ihan että lyödään älyttömiä palloja väärissä paikoissa, mutta se perusjuttu on mulla kuitenkin se, että mä näen niin näissä molemmissa sen, että ne pyrkii pelaamaan jalkapalloa. Ne yrittää syötellä, ne yrittää liikuttaa palloa, ne yrittää itse liikkua, olla pelattavina. Tällaiset niin perusominaisuudet, mitkä mulle ainakaan valmentajana, kun kysytään multa, että kuka on jalkapalloilija mun silmissä, niin makuja on erilaisia. Niin kyllä pelaaja, joka ei osaa syöttää tai edes pyri syöttämään tai näkemään kanssapelaajia, niin onhan se nyt varmaan niin kuin pelaaja, mutta mun mittapuussa ei ole futaaja. Joukkueen valmentaja Simo Konsti käyttää melkoista vaihtorulettia koko ajan, pyörittää pelaajia eri paikoilla. Miltä vaikuttaa? Vaihtelee koko ajan miehiä. Se ei ole löytänyt sitä formaatiota, joka kertoo selvästi siitä. Se hakee. Se ei ole vielä löytänyt sitä kultaa. Sulla oli Pasi komea pelaajaurakin aikana. Vieläkö tekee mieli kentälle? No, se haluaa tietenkin kentällä on, että parhaat ajat oli pelaaja-aikoja ja tämä valmentaminen on ihan pimeätä hommaa, mutta jotain on pakko tehdä perheessä, niin makkaraa leivän päälle. Ellei sulla ole parempia ehdotuksia nyt sitten. No tuomareitahan aina tarvitaan. Ostat pilliä ja rupeat viheltämään. Miltä se tuntuu? Mä aina joskus vannonut, että ei puhuta tuomareista mitään, niin varmaan tuomaritkin yrittää parhaansa ja niin kuin me kaikki, että ei ole kaikilla hyviä päiviä. Mitä tässä vielä kaivataan, että maailman ehdottomalle huipulle päästäisiin? Näistä montaa pelaajiahan on kyselty jo isoihin seuroihin. Se vaatii työtä ja treeniä.
Mitä mieltä itse olet, missä vaiheessa maailmalle kannattaisi lähteä? Myydäänkö pojat heti, kun niistä saadaan sopivasti hintaa, vai annetaanko kasvaa vielä kaikessa rauhassa? Täytyy eroa. Jokainen pelaaja ihminen on erilainen. Kypsymisprosessit menee ihan eri tahtiin, mutta sitten täytyy vielä tehdä ero, lähteekö 15- tai 16-vuotiaana tai lähteekö 19-vuotiaana. Siinä on kuitenkin 3-4 vuoden pitkä periodi. Mä voin henkilökohtaiselta tasolta sanoa sen 100 vuotta sitten, että jos mut olisi pantu 15-16-vuotiaana, mä en olisi ollut kotona sänkyy pedata. Äiti teki mulle ja isä teki mulle kaiken. Mä vaan pelasin futista ja faija ajoi mut kouluun Mäkelärinteeseen ja opettajat auttoi mut ylioppilaskirjoituksesta pääsemään läpi. Niin mut 18-19-vuotias mä olin varmaan pidemmällä kuin 16-vuotiaana. Tää oli mun tarina. Joo, eli taitaa olla parempi katsella vielä vähän aikaa meilläkin. Siihen keltainen. Tässä on muuten pelailtu jo aika pitkään, eikä ole vielä punaisten päässä soinut. Tässähän pitää kohta olla huolissaan. Maalit antaa aloittaa itseään. Siitähän se on niinku kiinni, että kun niitä maaleja alkaa sitten tulee, niin sitten pojat vapautuu. Ja niin tulee kai vähän rennompi fiilis ja ei varmaan valmentaa tarvitse olla niin innovatiivinen, että selität mitä vaan saatana, niin se kulkee. Ja sitten kun niitä maaleja ei tule, niin sit Panakin on vielä nuori, se varmaan keksii sitten kaiken näköistä. Mäkin yritän sitten keksiä mun tyhmästä päästä jotain juttuja. Kossu on tuolla keskikentän pohjalla. Mitäs vähän lisäarvoa siihen mielestäsi tuo? Tuo ekstra portionin, eli ekstra lisäännyksen sitä kyvykkyyttä, jotta tietyllä tavalla koko pelin taso jollain tavalla nousi. Seurasitko muuten keskikentällä Riku ja Roopen toimintaa? Aika erilaisia pelaajia, mutta omalla paikallaan omassa roolissa aika kovia jätkiä molemmat, vai mitä? No, mä tunnen paljon paremmin Rikun, joka on hyvä pelaaja, vähän erityyppinen pelaaja. Roope oli 09, siinä oli hyvä parivalko kärjessä, mutta varmasti kova ja pitkä tie nuorella miehellä edessä. Jossain vaiheessa askel pitää ottaa, mutta siinä on niin monta erilaista palaa, mitkä pitää stemmata. Että kyllä mä näen tärkeänä paloina sellainen tietty perusälykkyys pelaajalla, että tietää että on pitkäjänteistä duunia. Siitä on tulla niin se sellainen, voiko sanoa, tunneäly kunnossa, että mitä kohti mä oon menossa, ei saa pienistä lannistua. Loppuvihellys tulee aivan heti ja näyttää, että 1-0 tulee pataan tälläkin kertaa. Jäätiin ilman maalia. Ei voi mitään, mutta vetäisis nyt pikaisesti yhteen, miltä tämä sun mielestä näytti. Pojat pelas mun mielestä hyvin, mun mielestä kokonaisuutena, vaikka noi pelas vikan puoli tuntia vajalla, niin mun mielestä pelillisesti jo oltiin niin täys vastaan täys, niin mun mielestä me jopa ansaittiin pelillisesti. Meidän pojat yrittää pelaa tällä hetkellä hyvää jalkapalloa. Nyt mennään Downfighter Laiturilla ottaa pari. Gracias, Pasi. La Bahía buen viaje. Fútbol Mundial, el viaje de la apertura. Nos reunimos de nuevo a más tarde. La serie del equipo terminó.